Moi! Se on Jevgeni Särki ja tänään puhutaan onnistumisesta. Mä haluan jakaa tällä videolla tekniikan, joka mun kokemuksien mukaan ehkä tehokkain toimintamalli siihen, jos sä haluat onnistua jossain tai saavuttaa sun tavoitteet. Ja mä haluan heti alkuun tähän sanoa, että tää tekniikka on ainoastaan niitä varten, jotka on oikeesti tosissaan niiden omien tavoitteiden ja niissä onnistumisen suhteen, ja sä ymmärrät kohta miksi. Jos puhutaan onnistumisesta, niin ihmisten ongelmahan ei todellakaan ole se, etteikö ne tietäisi, mitä niiden pitäisi tehdä, vaan ihmisten ongelma on se, että ne ei tee. Ja se, että ne ei tee, se voi johtua usein laiskuudesta, mutta pääasiassa se johtuu siitä, että tekeminen on tosi kuumottavaa. Erityisesti jos sä teet jotain, mitä sä et ole ennen tehnyt, jos sä teet jotain ekaa kertaa, jos sä teet jotain, jolla on ehkä jotain kuumottavia seuraamuksia, niin tekeminen on tosi vaikeeta. Ja tää tekniikka on tosi hyvä ratkaisu just tommosiin tilanteisiin. Tää on semmonen tekniikka, joka saa sut tekemään asioita. Ja tää tekniikka menee näin. Ensinnäkin sä tarvitset tavoitteen. Mä uskon, että sulla on monta tavoitetta, sulla on monta asiaa, joita sä haluat tehdä, joissa sä haluat onnistua. Eli tavoite tuskin on ongelma. Sen lisäksi, että sä tarvit tavoitteen, sä tarvit vastuukavereita. Sä tarvit muutaman hyvän frendin, jotka tulee olemaan tässä mukana, joilla sä tulet olemaan vastuussa. Ja kolmanneksi, sä tarvitset niin sanotun uhkasakon. Eli sun täytyy niiden sun kavereiden kanssa päättää joku asia, mikä tulee tapahtumaan, jos sä epäonnistut. Ja itse tekniikka menee näin. Me kutsutaan tätä hatun heittämiseksi aidan yli. Kuvittele, että sä heität sun hienon hatun aidan yli. Mitä silloin tapahtuu? No sun pitää mennä hakemaan se hattu sieltä aidan takaa, koska se muuten se menee hukkaan. Ja jotta sä voit hakea sen hatun sieltä, sunhan täytyy kiivetä aidan eli esteen yli. Eli tää hattu on tässä metafora sille sun tavoitteelle, jonka sä oot asettanut itsellesi, asia, jossa haluat onnistua. Ja se aidan yli kiipeäminen symboloi niitä kaikkia esteitä, jotka sun täytyy ylittää, jotta sä pääset hakemaan sen sun hatun, eli onnistumaan. Ja tiedätkö, kun me ihmiset ollaan aika laiskoja ja saamattomia olentoja tälle pohjimmiltaan, me tarvitaan jotain, jolle me ollaan vastuussa. Töissä sä jaksat tehdä duunia, koska sä oot vastuussa sun pomolle. Mutta jos sä oot itses työllistävä, tai jos sä teet jotain, mikä on ainoastaan sulle tärkeetä, niin sä tarvit vastuukavereita, koska muuten sä kyllä keksit keinot, millä sä voit sä luivata jotain rennosti ja jättää tekemättä. Varsinkin jos se tekeminen on tosi kuumottavaa, niin sä kyllä keksit keinot siihen, että sä jätät sen tekemättä. Joten, kun sä heität sen sun hatun aidan yli ja sä asetat sen tavoitteen, että missä sä haluat onnistua, sitten sä sovit niiden sun vastuukavereiden kanssa, että hei, jos mä en tee tätä asiaa, niin silloin mä tuun kärsimään tämän uhkasakon. Ja se uhkasakko voi olla vaikkapa rahaa, että sä maksat niille jokaiselle 100 euroa siitä, että sä mokaat. Ja koska sulle ei oo maksaa semmosia rahoja tai sä et halua maksaa noin isoa summaa, niin silloin se pakottaa sut tekemään sen asian, jonka sä oot luvannut. Eli sanotaan vaikka, kuvitellaan, että mä oon vaikkapa ihastunut johonkin äärimmäisen viehkeään tyttöön ja mä haluaisin pyytää sitä ulos. Se on tosi kuumottavaa, mä pelottaa sen tekeminen, jolloin mä oon niille mun frendeille, että hei, nyt on tämmönen tilanne, mä haluan pyytää sitä ulos. Ja jos mä en vaikkapa tee sitä tämän viikon aikana, niin mä maksan teille jokaiselle 200 euroa. Ja mä voin kertoa, mä en halua maksaa, sanotaan vaikka mun 5 kaverille, jokaiselle 2 huntia. En mä halua maksaa tonnia siitä, että mä epäonnistun tommosessa asiassa. Ja nyt kun mä oon vastuuttanut itteni, niin mua on pakko. Mua on pakko tehdä se. Mua on pakko pyytää se mun ihastus ulos. Ja sanotaan vaikka, jos mä oon hakemassa töitä. Ja mä en oikein jaksaisi kirjoittaa työhakemuksia, koska se on hemmetin nihkeitä ja tylsää hommaa. Joten mitä mä teen? No mä tietysti sanon niille mun kavereille, että jos mä en vaikka tän viikon aikana lähetä 10 työhakemusta, niin silloin mä maksan teille jokaiselle 200 euroa. Ja sen viikon lopussa mun totta kai pitää näyttää ne 10 hakemusta, mitä mä oon lähettänyt. Mä en voi huijata. Ja vaikka mä huijaisinkin, niin ketä mä huijaan? Lähinnä itteäni. Ammu itteni jalkaan.
Tämä on äärimmäisen tehokas tekniikka. Tämä ajaa sut tekemään asioita. Mutta tämä on myös tosi epämiellyttävä, koska siinä vaiheessa, kun sä oot luvannut, sun on pakko tehdä. Ja tämä on se, mitä mä meinasin, että on ainoastaan niille, jotka on tosissaan. Tässä vaiheessa, kun mä puhun, sulta tulee ehkä fiilis, että okei, mä haluan tehdä tämän. Tai ei, mä en todellakaan halua käyttää tuommoista tekniikkaa. Jos sulla tulee ton jälkimmäinen fiilis, että sä et halua tehdä tota, koska tossa ollaan vähän liian tosissaan, niin sä tiedät, että sä et ole ehkä ihan tarpeeksi tosissaan niiden sun tavoitteiden suhteen. Eikä tietenkään tarviikaan, mutta jos sä haluat onnistua, niin oikeasti käytä tätä. Tämä on ihan järkyttävän hyvä ja tehokas tekniikka. Viimeisen 3 vuoden aikana, mitä me ollaan käytetty tätä rendien kanssa, mun elämä ja niiden kaikkien muidenkin elämä on parantunut ihan järkyttävän paljon. Eli todellakin suosittelen, aivan järkyttävän kova juttu. Mut joo, ei tässä mitään. Kiitti, että katsoit tämän videon. Käytä tota tekniikkaa, koska se tekee sun elämästä paremman. Kiitti, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tästä oli iloa ja hyötyä. Tykkää tästä, paino tota tykkää-nappia. Liity tämän kanavan seuraajaksi, koska meillä tulee olemaan todella kova meininki. Se on vissees. Nähdään seuraavissa videoissa. Moo!